Vapaa-ajan lisääntyessä saa loma-asuminen uutta merkitystä. Maamme väestön keskittyminen etelän suuriin keskuksiin on johtanut siihen, ettei perinteinen huvilasuminen voi enää olla pääasiallisin loma-asumisen muoto. Laskettelurinteet ja höylötyt hiihtoladut eivät useinkaan lähde mökin nurkalta. Asuntovaunulu on yleistymässä tärkeimmäksi loma-asumisen muodoksi talvella. Oikeastaan vasta talvella asuntovaunu pääsee oikeuksensa tarjoamalla kohtuullisin kustannuksin mahdollisuuden lomanviettoon halumassasi paikassa. Lyhyessä viikonloppulomailussa vaunun etuna on nopea lämmitys. Voit jopa 20 asteen pakkasessa saada vaunuun 20 asteen sisälämpötilan 2 tunnissa. Vaunulle saapuessasi sinua odottaa useimmiten lumityötä. Saat heti tuntuman reippaasta ulkoilusta. Vaunu saadaan liikkeelle parhaiten luomalla pyörien alta kaikki irtolumi pois. Vaunun liikuttelu talvella ei ole mikään ylivoimainen tehtävä, kunhan vältät pahimmat nollakilit ja pienimmät maantiet ensimmäisinä vuosina. Lastaa vaunussa isoimmat irtotavarat mahdollisimman lähelle akselia, etteivät ne pääse liikkumaan ja kolhimaan vaunun sisustusta. Radiolle ja muille herkille laitteille löytyy paras paikka istuinlaatikoista, sänkyvaatteiden päältä. Vaunun aisapaino on säilytettävä riittävänä, peräpainoinen vaunu vaikeuttaa huomattavasti auton hallintaa. Ajo-ohjeita voivat antaa perheen pienimmätkin. Sovi kuitenkin yhteisistä merkistä etukäteen, ettei niitä tarvitse opetella vasta tositilanteessa. Silloin se tahtoo käydä usein turhan äänekkäästi. Varmista ennen liikkeelle lähtöä vetokoukun kiinnitys. Sähköliitäntä ja varmuusvaijeri, ja ettei käsijarru jää päälle. Myös nokkapyörä saattaa helposti unohtua alas. Hei Pena, lähdetään tohon. Tönäsen vähän. Yleisillä vaunualueilla ei liikkeelle lähtöä tarvitse pelätä. Apua löytyy aina kun sitä tarvitset. Karavanari henkeen kuuluu auttamishalu. Hei, sulla antenni ylhäällä. Laske televisioantenni alas katseltuasi televisiota viimeisen kerran. Tarkista myös ennen lähtöä, että kattolukut ovat kiinni. Vaunuilun viehätys onkin usein siinä, että pääsee toteuttamaan muuttoviettiä. Matkailuvaunun liitto SF Karavanin jäsenenä sinulla on käytössäsi useita hyvin varustettuja omia sopimusalueita koko maassa. Matkan aikana tarkkaile vaunua ja muuta liikennettä takanasi. Ei kannata luottaa siihen, että lumi lähtisi katolta itsestään. Poikkeuksellisissa olosuhteissa voit käyttää tätäkin konstia, mutta se ei ole suositeltu.
Pienikin lumikerros saattaa tihkosateessa kerätä vaunun painon verran uutta painolastia, millä saattaa olla vaunun jousulle hyvin tuhoisat seuraukset. Varo niitä kattoluukkoja. Vaunun painopiste saattaa muuttua vaarallisen ylös. Se täytyy joka kerta ottaa ennen lähtöä tuo lumi pois. Lumi on paras luoda katolta aina ennen tukijalkoinen ylösnostoa. Lähestyessäsi alamäkiä hiljennä vauhtia jo mäen päällä moottorijarrutuksella. Alamäen puolivälissä voitkin ryhtyä keräämään vauhtireserviä tulevaa ylämäkiä varten. Jarrupolkimen käyttöä on varoittava. Itse asiassa se on vaarallisin poljin. Mitä vähemmän sitä tarvitset, sen paremmin pystyt hallitsemaan yhdistelmääsi. Aina riittävän vauhtireservin saaminen ei onnistu. Kytkintä ja renkaita on enää turha rasittaa. Nyt ovat hyvät neuvot tarpeen. Ensimmäisenä on varoitettava muutta liikennettä. Varsinkin ylämäen suunnasta vaaratilanteen muodostumisen riski on suuri. Lumiketjut ovat vaunulijan paras turva tiukissa tilanteissa. Niitä tarvitset harvoin, mutta silloin on tosi kysymyksessä. Mitä pienemmälle tielle menet, sitä todennäköisimmin tarvitset myös ketjuja. Hyvin säilytettynä ketjut kestävät vuosikymmeniä ja ne antavat takakontissa varmuutta ajamiseen. Kolmio on ylhäälläkin ihan jees. Ota sä sitten pois, kun päästään. Hyvä, joo. Näin päällä kannattaa ketjut ottaa heti pois. Niillä voi ajaa ainoastaan 60 kilometriä tunnissa. Aurinkoinen kevättalven päivä. Tätä vaunulu on parhaimmillaan yhdessäoloa ja nauttimista.